No niin ja moro, elikäs nyt mä aloittaisin pelaamaan Minecraftia, kuten näette. Ja nyt aloitin tämmösen muistin, mä nyt testasin tätä mun uutta kuvauslaitetta, minkä mä asen siinä. Ja, no eiköhän me sit aloiteta tää juttu. Yritetään vähän tätä puuta tästä, näin. Ei oteta mitään koivua tietenkään. On tätä ihan normipuuta. Ja tosiaan mä latasin tän texture packin ja tää näyttää mun mielestä ihan hienolta. Että joo. Kannattais varmaan sit rakentaa tämmönen pikku mökki ennen kuin yö tulee. Vittu kun hidasta puuhaa täällä. Mitäs toi on? Otetaan vähän normi. Ruus. Peoni. Oho. Tuli jotain. Onks noin lampaita? Boss. Miten mä oikein katson? Aika ruman näköistä. Onks tää obsidiaani? Taitaa olla. Ehkä. Onks toi hiiltä? Eikö tää on hiiltä? Tää on muuten hiiltä. Tässä nopea tämmönen crafting table. Ja sit tehdään vähän plänkkejä. Tikkuja. Ja sitten hakku. Niin. Niin ja tuo mun spawnin lähellä oli niitä aaseja, mitkä te taitte sitten nähdä just. Sit mä voin varmaan niillä tehdä jotain. No kyllä pitkään aikaan pelannut Minea, että... Mutta ei nää taidot varmaan minnekään kanan. Kuljetetaan nyt puuhakkua. Paskaksi ne voi sit käyttää vähän parempia vehkeitä. No ei tässä kauhean paljon ollut hiiltä, mutta ihan tarpeeksi. Tässä pitäis varmaan ottaa kaivausta tai jotain. Kaivataan nyt vähän maalle. Ja tosiaan meidän kanavalle niin pitäisi tulla muiltakin näitä pelivideoita. Ja sit me tehdään näitä softivideoita tietenkin. Niitäkin vois latailla kyllä, kun niitäkin riittää, ollaan GoProlla kuvattu. Ne on tullut ihan hyvää matskua. Kun ollaan meidän joukkojen kanssa kuvattu niitä videoita tossa meidän softialueella. Että niitäkin pitäisi tulla sit jossain vaiheessa sinne meidän kanavalle.
Tässä on nyt vähän enemmän tätä hiiltä. Ja näköjään luola. Mitäs toi nyt? Onko toi rautaa muuta? On. Tarkista. Jes, on. No tätähän mukavasti. Toivottavasti mä en tipu minnekään luolaan nyt tästä. Paljon tätä rautaa. Pitäis varmaan vähän fiksaa tätä. Kaivetaan nuo hiilet tosta. Nopsaan. Nyt varmaan peitetään tää tästä näin. Anden sinite. Mitäs tää muuten on? Mitä ajo? Kyllä mä varmaan tietäisin se jostain suomeksi tää minä, mutta mä tykkään enemmän kyllä jättää englanniksi tätä. Tässä on lisää sitä. Tosiaan sit varmaan tulee luultavasti COD-videoitakin. Varsinkin tuolla Xbox Oneilla, kun tää BO3 tulee, niin kuvaan sit tämmöstä niinku zombiita ja multiplayeria. En mä varmaan kamppainista jaksa tehdä tämmöstä sarjaa, mutta riippuu nyt vähän tilanteesta, että mitä videoita haluatte, että mä uploadan. Tai me. Tarvis varmaan vähän torcheja. Torsista mutta hienon näköisiä tässä tekstuurissa. Voisin tää eka jaksoni lopettaa tähän. Tuli tämmönen 8,5 minuutin video, mutta ei nyt voi mitään. Mutta kyllä mä uploadan sen sitten Part 2 ihan kohta puoliin, joten se on nyt täältä elää. Morjens.